Joo. Sitä piti kerran viikkoon Jottossahan laitettua ton maailmalle video, mutta eipä oo tullut. 2 ensimmäistä saa ihan ajallaan, mutta senpä jälkeen niin tässä on ollut sitten ihan haipakkata silleen kiitettävästi. Ei oo kyllä tarvinnut haaveilla mistä muusta kuin se, että töissä kävi. Joo, sitä taittaa ehkä tullaanko melkein 3 viikkoa, kun on viimeksi sitä videoa saanut. Pitää nyt yrittää sitten laittaa tämmöstä, jotta vähän reikappuja nyt 3 viikolta. Joo, mä en että tässä tulisi tämmönen vähän erilaisempi video, mutta eipä nuo videot nyt hirveän erilaisia voi olla, kun ei niitä helvetti ole tullut tehtyäkin. Mutta tehdään nyt tämmönen tällä kertaa. Ajattelin tässä tälleen töihin mennessä, että jos vähän jotta lätiisis tässä joutessaan, kun näyttää olevan ainoat vapaa-ajat tällaista, kun töihin oot menossa tai töistä oot tulossa, niin sitten melkein ainoat tämmöset vapaat ajat. Pitää tehdä sitten tässä näitä videoita. Joo, no edellisen videon jälkeen sitä aloiteltiin sitä reenipuuhailua tosiaan ja vähän semmoista lämmittelyreeniä ja no sitten nyt tosiaan sen jälkeen sitten pääsi jo vähän lisäämään sitä kuormaakin. On jonkun verran saanut otettua videollekin sitä, että mitä on tullut tehtyä, pitää laittaa nekin johon toiselle vilimille talutta ja laittaa sitten tuonne Interwebin ihmeellisessä maailmaan. Ja siitä se on pikkuhiljaa janastoja tietenkin. Pikkuhiljaa siitä on päässyt reenailemaan. Ihan hyvällehän tuo on tuntunutkin. Ei voi valittaa. Saanut jo syödäkin ihan silleen kohtalaisen hyvin. Paino pyssyy siellä. Saan 600-7 tietämillä. Siinä se pyörii ja sitä tehee. Mitä isoja kuormia en oo, tai no, kokeillut pikkusen penkkiä isommalla, vetoja vähän isommalla. Vähän on pettynyt maastavetoa, kokeilin tossa en saanut 300 vettyä, se nyt siihen pitää nyt panostaa, mikä on tässä kanssa talven aikaa, se 300 pitää vettä. Penkkailu on. Saalla 60, otinko minä 10 tuossa. Tai 9. Mä en niissä laskussa sekaisin kun aina tekkin. Niitä siinä tehdessä muista sitten ennen montako sitä on tullut tehtyä, mutta kuitenkin niin tilanteessa sen nähdään ihan hyvin. Roppa on tuntunut ihan kohtalaisen hyvälle, ei voi valittaa. Ei mennyt selkeä edes kippeksi niistä maastaveosta eikä muuta. Hyvin ottaa reeniä vastaan, kun syöntiäkin on tuossa tullut semmonen mukavasti sopi sitä pumppeja päälle ja pumppia sopi päälle ja niin tehe. Ja semmoista. No sitten, mitenköhän tässä nyt tulisi? Niitä on ehkä tullut viikko, on saanut tuurillaan 3 reeniä. Viime viikolla taisin saada 3 reeniä viime viikolla. 2 tai 3 reeniä viikko. Se on työelämä on ollut sen verran kyllä niin sanotusti on haetanut vapaa-aikaa kyllä, että on jäänyt pikkusen huonommalle, mutta minkäpä sille taittaa. Ei siinä ole hirveästi pakkoa. Sillä töissä melkein on käynyt, jos mä en ole leikasen maksu. Ja tullut tehtyä. Viime viikkokin oli semmonen, että äkkiseltä lasketta tuli 40 tuntia ylitöitä viime viikolla. Toissa viikko ollut ei ihan niin paljon. Olisiko tullut joku 20 tuntia ylitöitä.
30 tuntia ylitöitä. Niin sen melkein tietää sitten, että eipä sitä kyllä hirveästi kerkki muuta tehdä, kun töissä pyörähtää ja käydä vähän kotosella. Ja sitten kun on tosiaan noita lapsukasta harrastuksia, niin ne nyt mannoo näiden omien käpöistelyjen ja köhöistelyjen eilen, että penttuin pitää ensinnäin päästä reennomaan. Niitä on sitten käyttänyt kanssa reenilöissä. Se on niinku pian asia, että penskät liikkuu. Omat jumpat kerkii tekemään sitten myöhemmin. Kohtahan ne ei kotona oo kuitenkaan, niin niitä ei hirveästi tarvitse kuljetella, että kun kasvavat niin äkkiä, ei kerkki kyllä huomatakaan. Joo. No nyt ollaan niin paljon kuin marraskuun 20. ja 5. päivä on nyt. Eli rupeaa tämä marraskuukin kääntymään loppu, että se on vähän niinku kohta joulukuu sitten. No sitten alkaa joulukiiri, niin sitten kerkii kanssa vielä vähemmän käymässä. Eli ei se mitään, hyvä se vaan. Niin, tälle viikkoon nyt toivon mukaan nyt sais semmosen niinku normiviikon, että sen 5 kertaa viikkoon pääsi käymään, niin saisi reenit veittyä sille hyvin läpi. Ja pääsis sille oikeesti tuohon tekemisen syrjään kiinni. Aerobista viime viikolla sai pikkusen enemmän mitä toissa viikolla, et sitäkin pikkusen lisää ja sitä tehdään. Kyllähän tuo vähän sille vaikuttaa, että sun reeniä mä en oo tehdä, niin se melkein käytättää aamusta sillä salilla, että ei passo ilta jää, että se näyttää olevan tuo maailmankaikkeus huolehtii siitä, että illalle on muuttaa tekemistä. Eipä se tarkoita oikeastaan mitään muuta kuin sitä mitä on tehnyt aikaisemminkin, että 4 ylös ja siinä vähän sitten herräilyä ja saliin. Joo. No sitten mitenkä tässä nyt olisi tarkoitus nyt osata reeniä kuitenkin vettä vähän siihen tappaa, että ruppes kuormittelemaan sille ihan tosissaan. Että sais vähän niitä kuormiakin ylös. Nyt ei voi sanoa, että olisi hirveästi vielä kerinnäistä roppara siitä, kun niin vähälle jäänyt toreennominen, sitä nyt joutuu vielä tässä. Joutuu sitten vielä vähän kahtelemaan, mutta siitäpä se äkkiä tullut. Syönniä kahtoo kanssa tuossa pikkusen ja lisää, että pikkuhiljaa nostais niitä kaloria ylös, niin sais sitten sitä ropparaviittoa ja jaksas reenautua ja jaksas pallautua sen mukaan. Joo, mitähän muuta sitä. Eipä siinä. Siinähän se viikko männöö. Tytöillä on omat harrastukset, vanhaimmalla tytöillä on pari kertaa viikko yleisurheilut ja kerran viikkoon siiriä. Keskimmäisellä on sitten siiri ja kuvisharrastukset. Kuvisharrastukset kuitenkin niin ne on siihen akka, että joutuu menemään keskimmäinen keskenään käymään siellä, mutta kerran viikkoon hänellä sitten nuo siirireenit ja poika nyt sitten käy sillä jalkapallossa oman joukkueessa nyt siirtyvät tuo ikäiset, niin niille nyt on tähän hetkeen kerran viikko on reenit ja katsotaan miten ne sitten lissii tässä. Että jos ei hirveästi intouttuvat, niin kyllähän se pitää melkein sitten kahtoa, että muksuille sen sallii, että sitten olisi pari kertaa viikkoinen reeni, mutta se riippuu ihan hirveän paljon siitä, että suopiko niitä tiloja, että pääsevät reennomaan. Siitähän se on kiinni. Ja siinäpä se männökki. Siellä on viikossa. No tällä hetkellä on kuitenkin, onko 2 päivää viikosta, että ei ole niinku, lapsilla ei ole harrastuksia. Sen mukaan se pitää mennä. Ja
Onhan siinä sitä somppalua. Tässä se on tosi hyvä esimerkki siitä, että kun sitä ostaa muuttakin kuin salia pelkästään. Kyllä se on. Se on käytävä silloin sille kun jouttaa. Ei sinne oikein. Kello et tuntia oikein lisää sua. Että jos mä en oo välillä nukkuakin, melkein se on jouttuu vähän aina tahittelemaan. Toisaalta kyllähän sitä nukkumatakin voi siellä käydä, mutta en sitten pitkässä juoksussa tiedä, että mitenkään hirveän hyödyllistä mahtaa olla. Että se saattaa loppus reennominen perkele enemmän kuin huomaa. Tietysti voi tehdä sitä kokkilla. Niinhän ne sanoo, että eihän se ole mistä musta kiinni kuin kääpin voi. Se on varmaan sitten seuraavaksi kokkiltava tässä, jos hirveän pitkän mennään tälle, että ei joudu käymään. Joo. Eipä siinä. Pitää tässä töihin ajelle ja tänä päivänä nyt kuitenkin oletettavasti päässyt ihan oikeassa aikaan pois. Tälle viikkoon se yksi päivystys ja kahtos, että mitenköhän se sitten mahtaa oikein eskaloitua. Senpä tietää siitä. Joo, pitää tältä viikolta yrittää vähän noita reeniä kanssa kuvalle ja laitto sitten joko tälle videolle tai jollekin toiselle videolle, että mitenkä nyt mennät. Sen mukaan vähän sitten. Joo. Eiköhän mä truppettamaan lätin olemaan tässä. Kalella.